Nyt tarkoituksena meillä olisi käyttää Pythagoran lausetta hyödyksi vähän erityyppisissä kolmiotehtävissä. Otetaanpa tämmöinen esimerkki, missä meillä on tasakylkinen kolmio, jonka kyljet ovat 5,2 metriä ja kanta 8,4 metriä. Ekaksi kysytään tämän tasakylkisen kolmion korkeutta. Nyt Pythagoran lausetta ei voi tosiaan käyttää muuta kuin suorakulmaisissa kolmioissa, mutta me voidaan piirtää tälle kolmiolle korkeusjana. Ja tämä korkeusjanahan on kohtisuorassa tätä kantaa vasten. Ja nyt me saadaan sinne suorakulmainen kolmio. Piirretään se vaikka tänne uudestaan vielä. Eli meidän suorakulma on täällä. Hypotenuusan pituus on 5,2 metriä. Ja tämän kannan pituushan on puolet tuosta 8,4 metristä, eli tämä on 4,2 metriä. Ja kysytään korkeutta. Merkataan vaikkapa h. Ja Pythagoran lausehan sanoo, että hypotenuusan pituus toiseen on yhtä kuin kateettien pituuksien neliöiden summa. Ja lasketaanpas laskimella. ,04 on yhtä kuin 17,64 plus h toiseen. Ja siirretään, meillä on 17,64 väärällä puolella yhtälöä ja vähennetään se molemmilta puolilta. Jolloin meillä on vasemmalla puolella 27,04 miinus 17,64 ja oikealla puolella on h toiseen. Ja laskimella laskettuna meillä on täällä 9,4 ja oikealla puolella h toiseen. Nyt me tiedetään, että h-potenssiin 2 on 9,4 ja jotta me saadaan h selville, niin otetaan 4 juuri. Ja h on tällöin 4 juuri 9,4 ja laskimella laskettuna se on noin 3,1. Eli tämän tasakylkisen kolmion korkeus on noin 3,1 metriä. Nyt seuraavaksi kysytään kolmion pinta-alaa. Eli tämä oli tehtävän ykkösosio ja nyt lasketaan pinta-alaa. Kolmion pinta-alahan lasketaan niin, että me kerrotaan kanta korkeudella ja tämän jälkeen jaetaan se kahtia. Nyt tässä on tärkeää huomata se, että me laskettiin täällä korkeus ja sen likiarvo oli 3,1 metriä, mutta olisi hyvä käyttää nyt tässä tarkempaa arvoa. Eli kolmion pinta-ala, merkataan sitä näin, on yhtä kuin kanta kertaa korkeus jaettuna 2. Ja laitetaan 8,4 metriä on meidän kanta. Ja korkeus, täällä oli sen likiarvo. Ja sen tarkka arvo olisi itse asiassa toi 4 juuri 9,4. Tai sitten voidaan laittaa laskimesta, otetaan sieltä muutama desimaali lisää. Esimerkiksi 3,0659. Eli käytetään pikkasen tarkempaa arvoa. Ja sitten muistetaan, että se täytyy jakaa vielä 2. Ja nyt huomio laskimen käytössä. Me voidaan käyttää laskimella tätä tarkinta arvoa, kun me käytetään ans-näppäintä. Eli meillä onkin 8,4 kertaa. Laitetaan toi ans, koska meillä on siellä muistissa tämä meidän tulos. Ja sitten jaettuna 2. Ja silloin vastaus on 12,876 ja niin edelleen.
metriä. Ja tehtävässä meillä oli annettu nämä 2 merkitsevän tarkkuudella, joten pyöristetään tämäkin 2 merkitsevän tarkkuudella. Eli 8 pyöristäisi tuon ylöspäin tuon edellisen luvun, eli tämä olisi noin 13 neliömetriä. Ja siinä meillä on molemmat laskettuna. Eli tasakylkisen kolmion korkeus on 3,1 metriä ja tämän kolmion pinta-ala 13 neliömetriä.